Oma senioriturvapalvelu antaa senioreille mahdollisuuden asua ja elää turvallisesti omassa kodissaan, kuten ennenkin. Palvelu kertoo, milloin yksin kotona asuva henkilö saattaa tarvita apua. Tällaisia tilanteita voivat olla esimerkiksi kaatuminen tai voinnin huononeminen. Oma senioriturvapalvelu hälyttää automaattisesti apua tilanteissa, joissa kotona asuva ei siihen esimerkiksi loukkaantumisen vuoksi itse kykene. Oma seniori perustuu poikkeamien tunnistamiseen, eikä vaadi käyttäjältä lainkaan muistamista tai toimenpiteitä. Palvelumme oppii seniorin elämän rytmin. Oma seniori koostuu kotiin asennettavista laitteista ja oppivasta sovelluksesta, joka kerää liiketietoja ja oppii normaalin päivärytmin. Palvelu ei vaadi seniorilta mitään muistettavaa eikä päälle puettavia laitteita. Seinille ja oviin asennettavat anturit sisältävät pitkäkestoiset patterit. Palvelu toimii matkapuhelinverkossa. Kotiin on mahdollista saada myös puheyhteys Oma seniori -keskuslaitteen avulla. Omaisella on näkymä läheisen aktiivisuusraporttiin tietokoneelta, tabletilta tai matkapuhelimelta. Omainen saa myös viestin poikkeavasta tilanteesta. Kaikki viestit ohjataan omaiselle tai valvomoomme. Asiakas ja omaiset yhdessä päättävät, mikä on heidän tilanteeseensa sopivin ratkaisu. Hälytystilanteessa omainen tai valvomomme voi soittaa ja avata puheyhteyden suoraan keskuslaitteeseen yksin asuvan kotona. Oma seniori tuo turvaa ja turvallisuuden tunnetta. Omaisille ja mahdolliselle hoivapalvelun tarjoajalle palvelu tuottaa mielenrauhaa sekä mahdollisuuden auttaa tarvittaessa.